No niin, onko se kuminauhajumppa jo ohi? Nyt loppuu se somettaminen ja aletaan hommiin. Tää ei oo mikään päiväkoti, tää on raudan koti. Lapanen on talossa. Kello on 5, ulkona on harmaa ja kylmä, mut sun pitää olla se, joka on radalla julma. Ei kiinnosta sun säädet tai sun uudet verkkarit. Nyt katsotaan kuka vie nää raskaat virston merkit. Sä katsot peiliin ja mietit onko valo huono. Mä sanon pidä kiinni tankosta ja pidä kiinni kuono. Jos se paino tuntuu raskalta, se johtuu siitä et se on sun mukavuusalue on tällä hetkellä tarpeeton. 11 on lisää, vaikka silmissä sumenee. Kipu on vaan merkki, et sun lihas oikeesti kapenee. Ei kuule venee, Pötä Lapanen käskee. Älä easy, tää on sun elämästä sun treenibiisi. Sitä saa mitä tilaa, jos sä tilaat vaan lepo. Sä pysyt sohvan pohjalla, mut älä herätetä lepo. Tuntuuko polvessa? No voi kynel, ota burana. Täällä ei itketä, täällä ollaan jumalana. Mavetanko taipuu, sormenpäistä lähtee nahka. Sun selitys on hieno, mut se on pelkkää kakkaa. Mitä sä siinä istut ja selat sun fidien? Rauta ei nouse, jos sä vaan mietit ja mietit sitä. Niska kyykkyyn vyö, kirelle katse tyhjään. Täällä ei kysellä, täällä vaan rimytään. Hiki valuu, paita on märkä. Ootko sä lammas vai ootko sä härkä? Viimeinen sarja tää on se, missä sä kasvat. Jätä ne selitykset sinne, missä on sun rasvat. 11 lisää, vaikka silmissä sumenee. Kipu on vaan merkki, et sun lihas oikeesti kapenee. Ei kuule venee, Pötä Lapanen käskee. Älä ota easy, tää on sun elämästä sun treenibiisi. Sitä saa niitä tilaa, jos sä tilaat vaan lepo. Sä pysyt sohvan pohjalla, mut täällä herätetä lepo. Se oli siinä. Ensi kerralla sitten vähän enemmän painoa siihen tankoon. Ja syö sitä rahkaa. Lapanen kuittaa painu suihkuun.